Tuomaristo Israelista johtaa joukkueet Helsingin Olympiastadionin varsin hyväkuntoiselle nurmelle. Pohjoiskaaret taustalla on jälleen moni satapäisenä paikalla kannustamassa omaa suosikkiaan huuhkajia Suomen jalkapallomaajoukkuetta. Kaikkiaan Olympiastadion on sanoisinko puolillaan. Täällä on sellaiset 20 000 katsojaa paikan päällä. Senhän varmasti tiedätte, että ensi syyskuun 6. päivän Espanja-ottelu on jo käytännössä loppuun myyty. Kihonin yllätysten illassa, ja siellä sitten tämä veijari, josta oli jo puhetta, ja nyt on sitten jo tie löytynyt aavistuksen kentän rajojen ulkopuolelle. Nythän on sitten tuolla Mäenpään apuna toivon mukaan maalin vartiointipuuhissa keskikentällä pelaava numero 2 Stanislav Drahun. Pasanen. Pallo suoraan Valko-Venäjän pelaajalle, joka katsoo kerran, ampuu sitten, mutta tämä on helppo Marjaanikin Mäenpäälle, joka on kovassa nosteessa, vaikka hänen seurajoukkueensa Venlo putosikin Hollannin pääsarjasta, mutta kutsuja on käynyt tiedusteluja aina Englannin valioliigaa myöden. Tuo oli upea työnäyte tuo espanjalaisikolla, joista toinen oli Pervarin Hetemai. Siinä oli tuollainen aika suunniteltu juttu. Ensin Pasanen teki pikku ikään kuin screenin, jonka takaa Halsti pääsi tulemaan. Halsti ei palloon päässyt ja oikeastaan vähän... Edelleen Suomen kannattaa muistaa, vaikka pallo on enempi Suomella, niin heidän täytyy muistaa, että se vastaisku on kuitenkin heidän vaarallisen aseensa. Ja siinä se paikka sitten tulee. Vaihdossa sisään tullut Pavel Niakajczyk pääsee puskemaan laidalta mukaan Shitai. Jää aika vaarallisesti sinne alueelle ja siitä tulee hyvä pusku heittäytymällä Stanislav Drahun, mutta Niki Mäenpää jatkaa vahvoja otteita Suomen maalilla. Heikko purku keskelle juuri vaara-aluetta kohti. Jo pienestä pitää opetetaan purkamaan reunaa kohti. Loistavasti väliin. Arkivuo ykkösellä lähtee suoraan keskitys. Roman Jeremenko antaa siihen viereen ja siinä tulee sitten paikka, mutta ringin laukauksen eteen heittäydytään. Kuvaavaa tuossa tilanteessa nyt oli se, että siellä oli Raitala, oli myös ihan tuolla paitsion rajalla. Molemmat pakit olivat nousussa ja näin me saatiin. Siinä on varsin hyvin miehitetty punaisilla pelaajilla tuo rangaistuolella, mutta sinne saatiin hyviä tilanteita aikaiseksi. Molemmat pakit nousee alakin. Tulee Liebön mukaan. Vastassa on Raitala. Loistava syöttö, siinä on vetopaikka, mutta Suomen onneksi Kiseljäkin laukaus ei aivan täysin onnistu. Siinä ensimmäinen osoitus oikeastaan Alexander Levin pelin lukutaidosta ja kenties ensimmäisen puolen viimeinen tilanne, pallo ilmassa. Ja se on kyllä lähellä. Stanislav Drahun pääsee puskemaan. Ja kyllä Valko-Venäjän nämä erikoistilanteet ovat osoittautuneet vaarallisiksi. Niitä osattiin etukäteen vähän pelätä. Etemaita ei ainakaan voi taistelun puutteesta moittia. Päinvastoin hän on suomalaisen taistelun ilmentymä. Roman Jeremenkolla on hyvä veto. Ja nyt hän pääsee sitä oikeastaan ensimmäistä kertaa ihan toden teolla kokeilemaan. Aika kaukaa lähtee tuolta 25 metristä, mutta ei lainkaan hullumpi yritys. Joo, ja sitten siinä sivussa vielä arkivuonna se painottunut väärään joukkueeseen. Sadekuuro päättyi saman tien, mutta kenttä on nyt liukas. Siinä on paikka! Siinä on paikka. Hämäläinen pääsee kääntämään ja Roman Jeremenko nousi taustalta hyvin tilanteeseen viime hetkellä. Aleksander Martinovic putsaa kuitenkin pallon päädystä. Tämän tilanteen Kiseljak lukee väärin ja näin. Pallo Suomelle, Hurme pystyyn. Ehtiikö Roman Jeremenko tuohon? Kyllä ehtii, koska valkovenäispelaaja kompuroi. Nyt olisi paikka ja siinä on toinenkin paikka. Ja siinä on, ja se on siinä. Pallo maalissa, onnekas osuma, mutta osuma kaikki tyyni. Kasper Kappe Hämäläinen kompuroidessaankin pystyy sutimaan pallon maaliin. Sergei Ferenko on yllätetty ja ehkä juuri tuo liukas kenttä siinä sitten Juha aiheutti hieman tepposia. Kaikki lasketaan. Oliko Kappe Hämäläinen lopulta sitten maalintekijä vai meneekö se Roman Jeremenko nimiin? Sen näemme hidastuksesta. Siinä oli montakin suomalaispelaajaa maalin edustalla. Ja kerrankin pallo pompi Hurmelta. Todella hyvä tilanteen luku nopeasti. Ja sitten valkovenäläispuolustaja kompuroi. Siinä on Hämäläinen.
joka saa pallon ja se tulee valkovenäläispelaajan jalasta hänelle. Hiukan haiskaatti jopa paitsi jo asemalta, mutta katsokaa Roman Jeremenko. Ja se menee Valko-Venäjän pelaajan Igor Shitaulta Kappe Hämäläiselle, joka iskee tässä karsinnassa toisen maalinsa ja uransa seitsemännen AMA-ottelumaalin. Ja näin Suomi on ensimmäistä kertaa tässä MM-karsinassa kiinni kolmessa. Pimai tulee hyvin taustalta tukemaan. Nyt on sellaista menoa ja meininkiä. Loistava syöttö Roma Jeremenko, kolme valkopaitaa alueella. Jeremenko pystyy nostamaan, mutta palloon pääsee Igor Shitai. Pallo kuitenkin uudestaan Suomelle. Hetemai, pudota siihen taakse vielä. Kyllä, Roma Jeremenko loistavasti. Teemu Pukki, pistä pallo maaliin! Eikä pistä, kun Ferenko viime hetkellä saa rajansa väliin. Toinen loistopaikka jo Suomella. Tällä kertaa Teemu Pukki yrittämässä karsinnan toista osumaansa. Pienestä kiinni, mutta ote, se on nyt siirtynyt Suomelle. Ja kyllä se näin on, että kyllä Roman oivallukset on aina näissä taustalla. Taas kantapää kikka tuossa tilanteessa. Kyllä. Ja se on läpisyöttö. Siinä sai kyllä myös Teemu Pukki jalkansa aivan vapaaksi. Loistavasti näkee Raitala Hämäläinen. Nyt siellä on Ringkin taustalta nousussa. Pukki tekee oman ratkaisunsa, joka ei ole ollenkaan huono. Näki toki sitten siinä syrjäsilmällä Alexander Ringin nousun. Ja kyllä siellä Ring hiukan syöttöäkin odotteli, mutta joka tapauksessa jälleen yksi maalipaikka Suomelta, joka avautuu näin. Joo, taas pari erittäin hyvää eteenpäin suuntautuvaa syöttöä ja sitten rohkea laukaisu. Ja taas oli taustanousu liikkeellä, eli siinä olisi ollut vaihtoehto myös syöttöä. Ulkosyrjällä keskitys, siitä suora jatko, se ei ollut ollenkaan hullumpi. Markus Hausti jatkaa ulkosyrjällä syöttö ja siitä suora jatkopallo puolisen metriä ohi Valko-Venäjän maali. Siellä on Tim Sparv tulossa kentällä, ei mitään vaikeuksia. Hyvin on pelattu, varsinkin Halstin pallon liikettä. Nyt on paha paikka, jos Leb näkee, kuten näkee. Siinä on vastaiskupaikka ja vain Putsilan viimeistelyn epätarkkuus pelastaa Suomen tässä tilanteessa. Se lähti syvältä Valko-Venäjän alueelta. Hyviä. Ai, nyt on pahan näköinen paikka. Siitä lähtee veto, joka menee nuolemalla ohi Suomen maalin. Timofei Kalachev ampuu suoraan volleista ja tuohon ei edes Mäenpää olisi ehtinyt tällä kertaa. Jalkapallojumalattaret ovat kuitenkin Suomen puolella. Hyvä veto. Onnistunut Halstilta Roman Jeremenko. Taitavasti pallo haltuun, sitten pystyyn ja sitten on Kappe Hämäläinen juoksukilpailussa. Vastassa valkovenäläispelaaja. Tuleeko vielä Forssell mukaan? Hämäläinen harhauttaa. Pääseekö vetopaikkaan? Pääsee, mutta sitten hiukan eväät on jo syöty. Taustalta olisi voinut ehkä tulla enemmän tukea, mutta kyllä Kappe Hämäläinen on tässä kovan työn tehnyt. Ja sitten siellä on yksi valkovainalaispelaaja löytänyt tiensä jo tuonne nurmikon. Voi ei, eipä sentään. Ei hätää, kun Roma Jeremenko ei tässä tilanteessa hölmöile. Ja mitä tulee tästä? Oi. Tulee kortti valkovenäläispelaajalle, joka kalastelee tilanteessa rangaistuspotkua ja saman tien punainen. Ja näin Niakajčić on tästä ottelusta ulkona, ihmettelee, että miksi. Mutta israelilaistuomari, joka aika varovasti näkin ottelun jälkeen, ja Gomelissa on siis tarjolla sarjapisteitä kolme. Nyt sinne keskelle Kappe Hämäläinen nostaa Roma Jeremenko. Saa pallon. Ring on mukana. Roma Jeremenko harhauttaa. Lähteekö, pääseekö ohi? Ei pääse. Taitava on siinä Bordachev. Pystyy pitämään pallon. Pelaa sen vielä maalivahdilleen. Ehkä hieman aikaisemmin syöttö sinne Alexander Ringille ja tämä homma olisi paketissa, mutta Suomi saa vielä tilaisuuden. Hetemai, Ring on taustalla aivan vapaana. Hetemai katsoo, näkee. Ja siinä on pusku. Ja pallo liikkuu sentin kaksi ohi takatolpan. Samalla ottelu on päätöksessään. Israelilaistuomari puhotaa pilliin. Ja vaikka tietysti tuo viimeisen hetken suttaaminen ainakin Alexander Ringia varmasti harmittaa, niin hymyssä suin voivat suomalaispelaajat joka tapauksessa Helsingin Olympiastadionilta tänään poistua. Kappe Hämäläinen oli viimeinen mies, joka koski palloon, kun se päätyi Valko-Venäjän maaliin.
meneekö se hänen nimiinsä vai oman maaliin. Se on sivuseikka. Suomelle 3 sarjapinnaa ja nousu lohkossa 3. Joo, hieno lopputulos, äärimmäisen hieno lopputulos. Ensimmäinen jakso hieman varovaista, kyttäilyä, tilanteet vähissä, hieman liikaa palloja ja virheitä Valko-Venäjälle. Toisella jaksolla sateen myötä muutamia erittäin hyviä oivalluksia. Virheet jätettiin kokonaan, lähes kokonaan keskialueelta pois. Pystyttiin pelaamaan pitemmälle ja saatiin paineita tuonne vastustajan rangaistusalueelle. Ansaittu voitto.